广州队的包夹当中，球还是丢了。看看这一次，固定位置直接打有变线，球进了，球队落后。哇，这真的是这个球迷呢，也是现在表情显得有点凝重。这边传中球啊，不是标准的一记甩头。好看这一次，就在刚才还在回味这个17岁门将的这个表现之际，广州队呢是利用一次快。塔比索呢是想调得非常舒服。看看这个球，阿列格利亚又来了，球进了。89分钟，又是一次直的给过来，边路啊，现在没人，直接往里传。哎呦，这下难度很大，结果头球。阿布鲁瓦哈珀，这下跟上打，瞬间造成了守门员的扑球脱手。哎，这一次转球球速啊，线路有点高，球进了，绝杀，2比1，广州队。向前开，这次骗过守门员。Espinal para Jaime Díaz que se proyectó la marca de Víctor Jaime, área grande, viene el buen pase, el remate, llegó el gol! Laine ajaa päätyä kohden, pääsee vielä maita pitkin kääntämään sinne maaliedustajalle ja siellä on Juan Allegri. Melkoinen ja taklaustilanne siinä tulee ja nyt tulee kyllä paikka Allegrialle. Tämä laukoo pallon maaliin. Ruotsiin AIK riveihin. Lesio pelaa pallon maalin eteen ja siitä tulee myöskin FC Hongat. Something that Falkirk fans will be keen to see how he does over the coming months as Allegria gives chase. Juan Allegria clean through the shot. Niklas Pyhtiä pistetään nopeasti tämä kulma peliin. Kaufmanin keskitys, Otso Koskinen on luukulla ja pallo ylärimaan ja sitten Juan. Levittää vielä Raleille laitaan. Ralene, hyvä vasemman jalan keskitys, Allegria puskee ja nyt on pallo maalissa. Enää ei pysty edes Rasmus Leislahti pitämään nahka.